ja ilmeisesti sinne takariviikin kuuluu. Joo, hyvä. No niin, tervetuloa rakkaat asiakkaat, hyvä yleisö tänne Uudenkaupungin pääkirjastoon. Tänä päivänä juhlimme siis klarinetisti, säveltäjä Bernhard Henrik Krusellin 250 syntymäpäivää. Ja meillä on tänään vieraana Krusellin elämäkerran kirjoittaja, filosofian tohtori, musiikkitoimittaja, journalisti Janne Palkisto. Tervetuloa. Saan sanoa myös kirjailija. No ehkä joo, kiitos. Tämä on hyvin harvinainen tilaisuus, että meillä juhlitaan yhtä aikaa kirjan julkaisua. Voisi melkein sanoa kirjan syntymäpäivää, vaikka se oli ehkä toissapäivänä se syntymäpäivä. Mutta... Tänään oli syntymäpäivä. Toissapäivänä tuli painosta. Niin, eli näin päin. Tuli painosta, mutta syntyi tänään. Joo, kyllä. Joo. Näin, mutta juhlistamme siis sekä elämäkertaa että elämäkerran kohdehenkilön syntymäpäivää. Ja varmaan sitten pitämättä puhetta siirrymme itse asiaan. Joo. Istummeko alas? Kiitos, mielellään. Ole hyvä. No niin, Janne Palkisto, kauanko siitä on, kun sä lähdit matkaan Krusellin kanssa? Jäljet johtavat ihan lapsuuteen. Mä olin 12-vuotias klarinetisti poika ja sitten mun isä harrasti klassista musiikkia ja hänellä oli levyhyllyssään sitten levy, jos luki, että klarinettikvartettoja, ja sehän oli Krusellin klarinettikvartettojen levy, ja mä sitten jonakin tylsänä iltapäivänä sitten meillä kotona laitoin sen soimaan ja tuntui, että se valaisi koko sen kerrostaloasunnon meillä Helsingissä. Ja sitten mä ajattelin, että miten klarinetille ylipäätään voi soittaa näin nopeasti ja vaivattomasti ja hienosti ja miten todella kaunista tämä musiikki on. Jälkeenpäin on selvittänyt, että se oli tämä Es-Dur-kvartetto, Krusellin Es-Dur-kvartetto. Ja sitten mä sitä kuuntelin ja siihen aikaan, kun levyssä vielä oli nämä levyn kansin tekstit, niin avasin sen vihkosen ja luin siitä, niin sainkin tietää vielä, että Krusell mun ikäisenä eli 12-vuotiaana oli päässyt Viaporiin, eli nykyiseen Suomenlinnaan soitto-oppilaaksi. Että se tarjosi heti tämmöisen eläytymiskohteen myös, että tällainen suomalainen säveltäjä ja klarinetisti, joka sitten samanikäisenä kuin itse oli, niin oli päässyt tällaiselle hurjalle uralle. Et siinä yhdisti jotenkin se, aluksi tämä musiikkielämys ja sitten toisaalta tämä elämäkertaan liittyvä tieto, eli biografinen tieto. Niin mun mielestä on myös hyvä osoitus siitä, kuinka tämmöinen elämäkertatieto voi tukea sitä taide-elämystä, mikä syntyy. Ja nyt mä oon tosi iloinen, että myös tämä elämäkertatieto on sitten mahdollisimman monen saatavilla, koska tällaista laajaa Krusellin elämäkertaahan ei aiemmin ole ollutkaan. Sä asuitko tuolloin Helsingissä itse? Joo. Joo. Olit varmaan käynyt Suomenlinnassa joskus. Joo, ilman muuta. No, saiko Suomenlinna jotain uusia merkityksiä tämän uuden kokemuksen kautta sitten? Todellakin. Sen jälkeen aina kun siellä kävi, niin mut tuli mieleen Krusell ja se miten hän on siellä ollut, että toi semmoista uudenlaista historiallista syvyyttä sitten omiinkin vierailuihin, että helsinkiläiset koululaiset käy suunnilleen joka toukokuussa, aina toukokuisin Suomenlinnassa retkellä, niin mekin käytiin. Ja aiemmin oli vaan ajatellut, että siellä oli hienoja vanhoja taloja, mutta nythän se alkoi sitten soida se koko ympäristö sen jälkeen. No entäs sitten tämä Bernhardin syntymäkaupunki, Uusikaupunki, oliko tämä sulle tuttu siihen aikaan, kun tutustuit Krusellin musiikkiin ensimmäisen kerran? No sitä myötä se hyvin pian tuli tutuksi. Et siitä sitten kun mä opin vähän lisää soittamaan, niin mä pääsin tänne just Uuteenkaupunkiin sitten mestarikurssille. Olin ehkä 15 tai 16-vuotias ja tietenkin heti tiesin, että tämä on Krusellin syntymäkaupunki. Ja menin heti alkaisiksi katsomaan syntymäkodin paikan ja kaikkea ja nukuin Seikovin koulun lattialla. Ja sitten elin sellaista nuoren taiteilijan haaveksivaa elämää täällä kesäisin sitten. Joo. Sun oma soittimes oli tuolloin ja edelleenkin on klarinetti. Soitin, joka Krusellin elämän aikana koki isoja muutoksia, siis kehittyi valtavaa vauhtia semmoisesta vielä melko vaatimattomasta
kansanomaisesta sotilassoittokuntasoittimesta konserttilavojen kuningattareksi tai näin voisi sanoa, kun kuuntelee modernia tai klassista ja romantiikan ajan klarinettimusiikkia, niin voisi sanoa, että kyllä siinä on melkoinen soitinten kuningatar, kun ajattelee sitä valtavan laajaa äänialaa, upeita sävyjä, mitä yhdestä ainoasta puhallinsoittimesta irtoaa, kun sitä joku mestari soittaa. Miten jos ihan lyhyesti haluaisit, jätetään luettavaksi pääosat, mutta jos ihan lyhyesti haluaisit summata, että mitä tapahtui noiden reilun 60 vuoden aikana, kun Crusell eli klarinetin suhteen maailmassa. Onko se jotain, mitä voisi parilla lauseella nostaa esiin? Voin yrittää tiivistää, mutta siinä tapahtui hyvin paljon. Siinä mielessä tämä Crusellin elämä osui hyvin tärkeäseen vaiheeseen klarinetin historiassa, että kun hän aloitti Nurmijärvellä, hän valitettavasti vasta sai klarinetin käsiinsä, ettei täällä vielä Uudessakaupungissa, niin klarinetti näytti aika paljon nokkahuilulta, että siinä oli aika vähän läppiä ja se oli tämmöinen vaaleanruskea. Ehkä siinä oli 5 läppää tai jopa vain 2 läppää. Mutta sitten kun hän luopui ja soittamisestaan, niin klarinetti oli monissa tapauksissa jo musta, että sitten tehtiin evenpuusta siihen aikaan ja sitten saattoi olla hopeutu koneisto ja hyvin paljon jo läppiä. Eli sitä samanlaista mekaniikkaa, joka nykyäänkin näkyy klarinetissa, niin se kehittyi tämän 60 vuoden aikana siis todella voimakkaasti. Sitten sillä alkoi pystyä soittamaan hyvin erikoisissa sävellajeissa, että ihan siinä alkuvaiheessa niin käytössä oli B-duurit ja F-duurit, nämä, missä on vähemmän etumerkkejä, mutta sitten mentiin kohti sitä, että mikä tahansa sävellaji saattoi olla ihan vaivatonta soittaa klarinetilla Crusellin elämän loppupuolella. Kyllä. Ja eräs merkittävä aikalainen siis lisäsi klarinetin käyttöä huomattavasti siis orkesterimusiikissa, sinfonioissaan, niin kuin kirjoitat tuossa, että Ludwig von Beethoven. Oliko Crusellilla yhteyksiä Beethoveniin suoraan taikka välillisesti? Osaatko sanoa? Mä oon usein sanonut, että Crusell voisi olla semmoinen Suomen Beethoven, myös ulkonäkökin stemmaa ihan hyvin, mutta ei ollut valitettavasti yhteyksiä, mutta Crusell ihaili paljon Beethovenin musiikkia. Beethovenin septetto oli semmoinen teos, jota hän soitti ihan tavattoman paljon. Toinen, mikä oli sitten lähellä, niin oli Mozart monellakin tapaa, että Crusellin tämä opettaja Franz Tausch oli Mozartin klarinetisti, että sieltä löytyy ehkä vähän enemmän yhteyksiä. Mutta Beethoven tosiaan rupesi käyttää kaikissa sinfonioissaan klarinetteja hyvin monipuolisemmin kuin Haydn, hänen opettajansa. Haydnillakin on myöhäisissä sinfonioissa, mutta se on aika yksinkertaisesti se klarinettien käyttö. Klarinetista niin huokuu sellainen ensinnäkin ulkoilmasoitin, koska se on niin monipuolinen, että sitä käytettiin Ranskan vallankumouksen kaikissa juhlallisuuksissa, niin ulkoilmasoittimena ja isoissa sotilassoittokunnissa valtavia määriä klarinetista. Ja sitten se on tämmöinen romanttinen soitin, koska sillä pystyy vaivattomasti soittamaan hyvin hiljaa ja sitten taas hyvin kovaa. Ja sitten se on aika samantyyppinen, että liikuttiin sitten missä rekisterissä tahansa. Ja sitten siitä saa taitava soittaja hyvin paljon erilaisia sävyjä irti. Väittäisin, että hyvin paljon enemmän kuin esimerkiksi huilusta. Että klarinetti on siinä mielessä ollut hyvin monen sen ajan säveltäjän suosikkisoitin. Mozart ehkä siellä ensimmäisten joukossa. Kyllä joo, Mozartin klarinettikonserttohan on yksi niitä tunnetuimpia ja esitetyimpiä myöskin tänä päivänäkin. Crusell oli ensimmäinen, joka esitti sitä Ruotsissa. Eli voidaan sanoa meillä, kun me oltiin vielä osa Ruotsia, mutta hän soitti vain 2 kertaa sitä, että tämä on sellainen mysteeri, että miksi hän ei ehkä tykästynyt siihen, tai sitten hän mieluummin soitti omia teoksiaan. Saiko niistä enemmän rahaa, kun esitti omia biisejä? En mä tiedä, enemmän mainetta. Joo. Crusellia tietysti ajoi eteenpäin halu kehittyä säveltäjänä ja soittajana, mutta hänen elämässään vaikutti monet voimat tavallaan, ja mikäli olen oikein ymmärtänyt, niin piti aika lailla niin kuin palettia kasassa. Siinä missä moni muu, kun saa hiukan tuulta siipien alle nuori
esiintyvä taiteilija, joka myöskin säveltää, niin olisi voinut lähteä niin kuin, loppuiäkseen kiertämään juuri tuohon aikaan avautuvia maailman konserttilavoja. Mutta Crucial valitsi toisin, vai valitsiko elämä toisin? Crucial ei lähtenyt ihan sellaiselle tielle kuitenkaan. Ei, tämä on hyvä havainto, kiitos tästä, koska ellei elää aika paljon sellaisia tarinoita, että Crucial olisi tehnyt valtavan pitkiä konserttikiertueita Euroopassa, ja tämä ei oikeastaan pidäkään paikkaansa. Hän kyllä matkaili, mutta niillä oli aina tämmöinen funktio, kuten opiskelu tai sitten kustannussopimuksen saaminen. Merkittäviä semmoisia kiertueita tekeviä muusikoita oli esimerkiksi Paganini tai Louis Spohr. Mutta Crucial tuntui viihtyvän perheensä parissa Tukholmassa ja Linköpingissä. Ja toisaalta täytyy muistaa, että hänen terveytensä oli aika huono. Voi olla, että hän ei mielellään sen takia tehnyt mitään tämmöisiä laajoja ja pitkiä kiertueita. Toisaalta hänellä oli hyvä hovikapelistin työ kotona Tukholmassa, toisaalta musiikinjohtajana Linköpingissä, niin ei ollut sen kummempaa tarvetta lähteä semmoiselle kuluttavalle konserttikiertueelle. Ja teokset, sävellykset hän levisivät sitten nuottikauppojen ja kustantajan kautta eri puolille Eurooppaa, että siinä mielessä ei ollut ehkä tarvettakaan. Hän niin kuin kirjoituspöytänsä äärestä sitten seurasi tilannetta, että jaha, nyt ne lähtee tonne ja tuolla ostetaan ja niin poispäin. Ja lienee se tuohonkin aikaan ollut sama kuin tänä päivänä, että jos sulla on hyvä, suhteellisen hyvin palkattu, säännöllinen kuukausipalkkainen työ, niin et sä niin helposti lähde freelanceriksi, ellei ole ihan pakko. Joo, se oli silloinkin varmasti hyvin suuri riski. Että hänen asemansa oli tosi hyvä, hän oli erittäin kovapalkkainen muusikko Tukholmassa, niin mikä siitä luopumaan? Ja vielä kun muistaa, että tämmöinen niin vapaan taiteilijan ja freelancerin työ oli tuohon aikaan melko uusi. Että kaikki nämä kuuluisat säveltäjät on olleet yleensä hovien ja ruhtinaiden palveluksessa. Ei todellakaan vapaita taiteilijoita siinä mielessä, kun me tänä päivänä se sana ymmärretään. Joo, tuossa kohtaa ehkä alkoi just tapahtua sellainen murros, että ne kaikkein parhaimmat pystyy olemaan jo vapaita. Beethoven on hyvä esimerkki tästä, mutta tosiaan niin hovien ja kirkon merkitys oli vielä vahva tuohon aikaan. Kyllä, Johann Sebastian Bachkin oli kirkon talutusnuorassa, milloin minkäkin kirkon kanttorin virassa. Joo. Sitten vaipui Unholaan hyvin pian kuolemansa jälkeen. Kyllä. Ja Crucialkin kävi. Oletko sen lukenut tästä? Sitä kohtaa en ole lukenut. Mutta Crucialhan kävi illallisella Johann Sebastian Bachin kotona tietämättä ollenkaan, että se oli Bachin koti. Että siellä oli tämmöinen nimekäs kanttori kuin Schicht siihen aikaan ja kukaan ei puhunut Bachista mitään. Se oli siis Bachin työn jatkaja Leipzigissä. Semmoista hauskaa, että Crucial on tavallaan ollut aika lähellä Bachin elämää, mutta ei maininnut sanallakaan Johann Sebastian Bachia, koska Bachhan tuli tunnetuksi vasta 1800-luvulla pitkään kuolemansa jälkeen. No nyt kuule, on pakko lukea koko kirjan oikein tarkkaan tämän jälkeen. Joo, mutta kyllä tälle, niin kun, jos sanotaan, tälle leipätyön valinnalle saattoi olla muitakin syitä kuin vaan sinänsä se, että se on säännöllinen kuukausipalkkainen työ. Että ehkä terveydellisten syiden lisäksi saattoi sosiaaliset syyt, perhe-elämä vaikuttaa näihin Crucialin valintoihin. Joo, hän on ihan aidosti tosiaan viihtyvän perheensä parissa ja lapset tuli mukaan sitten kesäisin Linköpingiin ja vaimo oli hyvin rakas ja hän kirjoitti matkoilta sitten vaimolle aina ja näin poispäin. Joo, ja näissä matkalta palaamisissa niin kuin toistuu se, että päiväkirjansa hän kirjoitti, että parasta oli se, kun sai palata kotiin ja löytää vaimon ja lapset terveinä. Kyllä. Ja yhden kerran vielä hän oli saanut sit lapsen, niin se vasta olikin juhlaa. Tuplajuhlaa, joo. Kyllä. Joo. Crucial oli varsin monitaitoinen ihminen noin, kun katsoo vähän laajemmin. Voidaan sanoa, että hän oli myöskin käsityöihminen. Ja totta kai siis säveltäminen ja etenkin klarinetin soitto, sehän on pitkälti myös käsityötä. Et se vaatii sorminäppäryyttä, kädentaitoja yhtä lailla kuin korvaa ja hengitystekniikkaa. Niin mitkä oli Crucialin suosikki käsityöt niin kuin soittamisen lisäksi? No sillä on joskus naureskeltu, että kun Crucial ompeli sormikkaita, hansikkaita
Mutta ei se oikeastaan mitenkään ihmeellistä, koska monet sotilaathan tekivät käsitöitä tuohon aikaan ja Crusellilla oli tämä vahva sotilastausta. Ja sormikkaitahan käytti edustussotilaat, esimerkiksi soittokuntalaisethan edelleen käyttää sormikkaita, paitsi että leikkaa sieltä sormenpäät sitten pois. Ja jotta saa ääniaukot hyvin tukittua, niin tässä voi olla kaksi juonnetta, mistä johtuu tämä, että Crusell osasi nimenomaan tämmöistä aika vaativaa sormikkaiden ompelua. Ensinnäkin se menneisyys Vielporissa siellä sotilassoittokunnassa, ja toinen on se, että hän oli kirjansitojan perheestä. Ja oletettavaa on, että isä ajatteli sitten, että poika myös jatkaa kirjansitojan ammattia, niin kuin tässä suvussa oli ollut tapana. Ja Crusell ehkä ehti vielä 12-vuotiaaksi asti esimerkiksi ummella näitä kirjojen selkämyksiä, mikä kuuluu tähän kirjan sitomisprosessiin. Sen lisäksi, että lapset usein sit juoksuttivat valmiita töitä asiakkaille, mitä varmasti Crusell täällä Uudeskaupungissa on tehnyt paljon. Eli näin kirja-alalla työskentelevänä ollaan siis aika lähellä Crusellin juuria, paitsi paikallisesti, niin myös tällä tavalla niin kuin sisällöllisesti. Kyllä. Kai seurakunnalla onkin vielä Crusellin isän sitomia kirkonkirjoja kuulemma. Siellä onkin sitten aarteita. Joo. Ei ollut kovin moni, joka lähes itseoppineena, jos nyt vähän liioitellaan, mutta kuitenkin tämmöistä niin kuin julkista koulua käymättömänä niin kuin oppii paitsi peruslukemisen kirjoitustaidot ja muut, niin useita kieliä, ja sitten tosiaan musiikkiuralla etenee niin kuin sotilassoittajasta, rivimuusikosta niin kuin, ihan tuonne Ruotsin kuninkaalliseen hovikapelliin ja vielä ihan johtavaan asemaan siellä. Että tämmöinen opintie ja kehityskulku, niin se on ollut aika harvinainen. Mitkä oli tuohon aikaan mahdollisuudet opiskella musiikkia, kun Crusell oli lapsi ja nuori? No, tämä on siinä mielessä myös kiinnostava vaihe historiassa, että elettiin murrosaikaa ja kaikki alat jollakin tapaa ammatillistui, kaikki ammattikunnat. Aiemminhan oli niin, että ammatit kulkeutui perheessä ja niin varsinkin myös musiikin alalla, että usein justiinsa isän pojasta tuli sitten muusikko. Tässä valitettavasti joutuu sivuttaa tosiaan naiset kokonaan tänä aikana, jotka kyllä myös harrastivat ja harjoittivat musiikkia, mutta heille katsottiin, että se ei ole soveliasta sitten naisille tällainen työ ollenkaan. Mutta sitten just tänä aikana alettiin perustaa näitä konservatorioita. Pariisin konservatorio yhtenä ensimmäisenä ihan sieltä 1700-luvun lopulta. Perustamisvuosia mainitaan muutamia, että ei ole ihan tarkkaa, että milloin se nyt varsinaisesti on aloittanut, mutta sanotaan sieltä 1790-luvulta. Siinä yhdistyi niin kuin Puupuhallin koulu ja sitten tämmöinen kirkkolaulukoulu ja sitten syntyi konservatorio. Ja konservatoriolaitos sitten levisi ympäri Eurooppaa. Sitten tuli Leipzigiin ja Helsinkiinkin sitten 1800-luvun lopulla ja kaikkialle. Ja se on nyt tämmöinen, että kuka tahansa saattoi niin kuin hakea sinne sitten ja opiskella ammattiin. Tämä oli just sitä vaihetta. Mutta Crusell vielä joutui löytämään sitten sen oman tiensä, että kun oma isä ei ollut muusikko, niin sitten päästään niin kuin sattuman kautta just sotilassoittajaksi, mikä oli myös yksi tie päästä ja ammattiin. Mutta hänellä kävi ihan loistava tuuri, että hän sitten vielä pääsi hovikapellistiksi. Ja kyllä siinä on ollut aikamoinen soittotaito täytynyt olla, että on päässyt sinne asti. Kyllä. Tämä kirja myöskin valaisee, ainakin jos ei ole aikaisemmin asiaan perehtynyt, niin valaisee aika paljon tätä sotilassoittokuntien merkitystä ja sen tarkoituksia. Eli meille se ehkä näyttäytyy lähinnä joskus juhlapäivien paraateissa, ja sitten tietysti, että sotilassoittokunnat konsertoi aina välillä täälläkin. Mutta se, mikä niin kuin siinä sotilaiden ja armeijan arjessa oli niin kuin tämä soittokunnan ja soittajien rooli. Heillä oli aika keskeinen rooli itse asiassa. Joo. Mä en tiennyt tätä aikaisemmin. Niin kuin upseerista on pahin vihollinen on tylsyys ja tylsistyminen, kun ei ole sotia, niin sellainen musiikki niin tuo sellaista sisältöä siihen arkeen. Ja
Muusikot oli todella rakastettuja näissä rykmenteissä. Mutta sitten oli aina semmoinen klausuuli, että sit jos sota syttyy, niin nämä soittajat jättää soittimensa ja joutuu sitten palvelukseen. Crusellille kävi itse asiassa just näin, kun Kustaan sota sitten syttyi. Mutta upseeristo keräsi keskenään varoja niin kutsuttuihin musiikkikassoihin, joista sitten rahoitettiin soittimia tai maksettiin palkkioita. Mutta se edelleen elää se sotilassoiton monipuolinen perinne. Itsekin on vuoden verran ollut sotilassoittajana, niin niitä keikkoja on hirvittävän erilaisia. Et siellä saattaa olla kaikenlaisia viihdytyskeikkoja, saattaa olla jopa jousikvartetti tai vastaavaa. Mutta sitten usein suuri yleisö näkee ne paraatimarssit tai seppeleenlaskut ja tämmöiset. Tänäänkin seppeleenlasku muuten kello 19.30 Crusellin syntymätalon paikalla. Et siinäkin meillä on laivaston soittokunta sit soittamassa. Mutta se oli tosi elävää ja rikasta musiikkia silloin jo, mitä sotilasmuusikot saattoi tarjota. Ja aivan viime virtausten mukaisia teoksia. Et me löydetään, Suomi ei ole millään tavalla ollut syrjässä. Et meillä on ihan Savossa asti jo soitettu aivan uusimpia Haydnin ja Mozartin teoksia, kun ne on tullut painoista Keski-Euroopasta. Ne on heti mennyt Savoon ja muualle Suomeen. Ja niitä on nimenomaan sotilassoittokunnat soittanut. No, Crusell alkoi tosiaan jo varhaisessa vaiheessa itsekin säveltää omalle soittimelleen. Ja nämä hänen niin kuin klarinettimusiikin pääteoksensahan niin kuin ajoittuu enemmän sinne uran alkupuoliskolle lähinnä. Se varmaan, liittyykö se siihen, että hän oli itse vielä niin kuin vireässä kunnossa ja aktiivinen esiintyjä? Nimenomaan. Crusell ehti elämänsä aikana tehdä tosi paljon, niin se voi karkeasti jakaa kahteen osaan. Eli hän oli tänä alkupuolen elämänsä tämmöinen virtuosi ja kirjoitti omalle soittimelleen konserttoja ja kvartettoja ja muuta. Ja sitten loppupuolen elämästä hän vähän kadotti sitä soittotaitoa terveydellisistä syistä. Ja sitten hänestä tuli tämmöinen yleiskulttuuripersona Ruotsissa ja hän sävelsi tosi paljon lauluja. Ja sitten johti musiikkia ja opetti. Mutta tosiaan täältä elämän alkupuolelta löytyy nämä hienot klarinettiteokset, jotka edelleen elää ohjelmistoissa ja valitettavasti nämä laulut sitten on vähän niin kuin kadonnut ohjelmistoista. Toivotaan, että ensi vuoden Crusell-viikolla saataisiin näitä lauluja vähän enemmän esille. Toivotaan näin. Pakko mainita tähän väliin juuri näistä lauluista. Mä löysin ne tuossa kesällä. Siis olin niinku tietoinen, että Crusellilla on laaja sävellystuotanto, mutta niinku en mä ollut koskaan kuullut. Mutta kyllä meidän kotiseutukokoelmassa on siis paitsi näitä nuotteja, painettuja nuotteja, niin meillä on myöskin CD-levy. Nyt mä pyydän anteeksi, mun nimimuisti ei ole parhaimmillaan ollut varmaan koskaan, mutta nyt se on entistä heikompi. Mutta siinä on klassisen koulutuksen saanut laulaja, kitaristi, joka Pentti Hildén, kiitos. Joo, Pentti Hildén niin tosiaan on sovittanut Crusellin lauluja kitarasäestyksellä ja esittää niitä itse. CD-levy on myöskin lainattavissa, tosin taitaa olla tällä hetkellä lainassa, mutta et sen saa myöskin lainaksi, että näitä voi kuunnella siis kitaralauluina, näitä Crusellin lauluja myöskin. Jonkun verran Ylen elävässä arkistossa on myös kuunneltavissa. Et sinne hyvä. Klikkailemaan ja etsimään nimellä Crusell. Muistakaa Yle. Elävä arkisto, juu. Soiva arkisto. Joo. No, Crusell oli intohimoinen ooppera-ihminen myöskin. Hän rakasti oopperaa. Ainakin ihaili suuresti ja oli hyvin kiinnostunut. Joo, osa Crusellin yksinlauluja on kritisoitu just siitä, että ne on ihan vähän niin kuin oopperasävelmiä, että kun hän istui niin paljon siellä oopperamoutussa muusikkona, niin sitten myöskin hän käyttää laulutekstejä usein niin kuin librettoa, että hän niin kuin vaan sillä musiikillaan kuvailee sitä tekstiä. Hän ei tuo tavallaan mitään uutta siihen. Se on monessa kohtaa ihan perusteltu kritiikki kuitenkin Crusellin yksinlauluja kohtaan. Mutta ooperahan oli tuohon aikaan ihan se musiikin kuningaslaji. Et kun mä Pariisissakin etsin kauheasti jälkeä Crusellin konserteista, niin kaikki sanomalehdet on aivan täynnä siis oopperaa. Et siellä ei mainita ollenkaan kamarimusiikkikonsertteja tai orkesterikonsertteja. Että ooppera oli se, mitä kaikki niinku seurasi. Ja pöydässä sen ympärillä se oli useita oopperataloja. Ja se oli myöskin tämmöinen vallan käytön väline, vallan osoituksen väline. Napoleon oli hyvin kiinnostunut oopperasta. Ja Ruotsin valtakunnassa oopperat siis kiellettiin, että sen takia meillä ei ole ollut niin kuin muualla kuin Tukholmassa, että Turussa ja Tartossa ja muualla niin valtakunnan alueella ei saanut esittää oopperoita, koska ne oli liian vaarallisia.
Tämä on niinku se syy ollut siellä Tukholmassa vaan silleen, että hallitsijassa saattoi vähän valvoa, että mitä siellä näyttämällä tapahtui. Se oli paikka, jossa uusia ajatuksia ja virtauksia saattoi sitten esitellä ja jotenkin vaikuttaa suureen kansaan. Napoleon tiesi sen siitä, että hän järjesti nämä operainsillat sitten julkisissa teattereissa, kun aiemmin ne oli ollut hovin sisällä. Et Napoleon oli aika hyvä tämmöisessä markkinoinnissa ja sanotaan niin kuin imagon rakennuksessa siihen aikaan. Mm. Meillä lienee taukojumpan paikka, koska valot himmenevät. No niin. Kiitos. Tämä oli ihan siitä syystä, että ei jäähmety paikalleen tässä mukavassa tuolissa, mutta myöskin valaistuksen takia. Niin, oliko ooppera todella niin vaarallista? Siis tulee mieleen jostain 1900-luvun alkupuoliskolta vaikka Bertolt Brechtin teatteri ja 70-luvun agitprop-lauluporukat levittivät vaarallista sanomaa. Oliko ooppera aikansa agitprop? No kyllä se vähän oli, että siellä myöskin, mä en nyt osaa tuota vertausta nyt sinänsä niin käsitellä, mutta siis esimerkiksi oopperan näytösten alussa tai lopussa laulettiin kansallislaulu tai vastaavaa. Sitten piti valita, että mikä kansallislaulu lauletaan tai oliko se nyt liian monarkistinen tai liian tasavaltalainen ja niin poispäin. Et ne oli sellaisia politiikan näyttämöitä ja sitten myöskin sellaisia näyttäytymispaikkoja, että oopperatalot on tällaisia vanhat sellaisia hevosenkengän muotoisia, että se niin tarkalleen pystyy katsoa, että kuka on vastapäätä ja siellä niin tehtiin myös diilejä. Tässä itse asiassa Crusellin aikana vielä huomaa, että Crusell niin neuvottelee asioista menemällä oopperaan. Se on niin tyypillistä, että hän neuvottelee jostain työsopimuksista tai tutustuu ihmisiin ja istuu jonkun viereen. Että se ooppera pyörii sit siinä vähän niin kuin televisio. Ja sitten siinä jutellaan ja saatetaan pelata shakkia ja syödään ja juodaan ja sitten flirttaillaan jollekin, joka on siellä vastapäätä ja joku kivan näköinen ja näin poispäin. Et se on ihan jännä paikka ollut kyllä aikanaan. No on todella. Tänä päivänä ei tulisi mieleen, että sä ostat 100 euron oopperaliput ja sitten pelaat kaverin kanssa korttia siinä, juttelet niitä näitä. Tai... Kännykkääkään ei saa käyttää, niin se on sen kumma. Aivan, niin. Aivan. Joo, eli jänniä vertailukohtia löytyy täältä, kyllä, kun tuon ajan maailmaa katsellaan. Ja siihenhän tämä kirja on muuten todella niin kuin antoisa, että vaikka kyseessä on elämäkerta, niin ei keskitytä pelkästään Bernhard Crusellin elämänvaiheisiin taikka siihen, mitä miehen päässä liikkuu, psykologiaan tai muuhun, vaan tässä kuvataan laajemmin Ruotsin valtakunnan ja Euroopan historiaa, sen ajan virtauksia, kulttuuritapahtumia, yhteiskunnallisia muutoksia, sitä kuinka hallitsijat vaihtuu, Napoleon tulee ja menee. Eikö hän tavannutkin Napoleonin, Crusell siis? Vai tapasiko henkilökohtaisesti? No, tavallaan näin voi sanoa, että kyllä ihaili kaukaa ja kirjoitti. Kiitos, että sä sanot näin, että mä oon pyrkinyt tässä kirjassa tekemään tästä enemmän henkilöhistoriaa, joka tarkoittaa sitä, että henkilö elää siinä ajassaan. Ja varsinkin muusikoista ja sävelteistä on kirjoitettu valitettavan paljon sellaisia esityksiä, joissa he on niin kuin erillään siitä muusta historiasta. Mutta mä pyrin tähän niin kuin kiinnittämään Crusellin siihen sen omaan aikaansa ja käyn läpi myös politiikkaa tosi tiiviisti, mutta silleen, että ihminen näkee, että hän on joutunut elämään siellä keskellä niitä poliittisia muutoksia ja tekemään valintoja ja toimimaan hyvin ristiriitaisissa ja vaikeissakin tilanteissa. Esimerkiksi hänen suhteensa Ranskaan on aika kiinnostavaa, että kun hän selvästi niin kuin meni sen Napoleon kulttiin mukaan ja sitten palasi Ruotsiin ja hyvin vaarallisesti jatkoi vielä kirjeenvaihtoa ranskalaisten taiteilijoiden kanssa 1800-luvun alkupuolella. Mutta sitten hänen ei tarvinnut mennä Ranskaan, kun Ranska tuli hänen luokseen, kun Bernadotteesta tuli kruunuprinssi. Se oli aika loistava veto sitten. Tällä tavalla nämä maailmanhistorian tapahtumat linkittyvät siis yhden Suomen kuuluisimman säveltäjän elämään. Kyllä. Vai voidaanko me sanoa, että Suomen kuuluisin säveltäjä? No semmoinen kilpailija Sibelius löytyy sieltä, mutta ei se Crusell siinä kalpene kauheasti. Joo, mutta sä käsittelet tässä kirjassa myöskin tätä identiteetti, tai ei niinkään identiteetti, vaan se on lähinnä miten me määritellään kansallisuus tänä päivänä. Joo, se ei oikein sovi sitten hänen aikansa, Joo. Mutta Crusellista voi aivan hyvin sanoa, että hän oli yhtä hyvin suomalainen kuin ruotsalainen, että
kannattaa sanoa, että suomalais-ruotsalainen, että hän ei ole yhtään vähemmän suomalainen kuin ruotsalainenkaan. Mutta näin. Kyllä juuret tiukasti kyllä Suomessa ja hän osasi molempia kieliä. Olen ymmärtänyt tuosta, että hän suomi sujui ihan loistavasti, että hän myöskin kirjoitti suomenkielisiä kirjeitä. Joo, monia rivejä ja selvästi osasi. Ehkä oli täällä Uudessakaupungissa oppinut. Ja multa on sitten kysytty muutamaan kertaan, että miksi Krusellia ei kutsuta suomalaisen musiikin isäksi. Että se olisi ihan oikeutettu, hän voisi olla suomalaisen musiikin isä, mutta Fredrik Paasius on nyt saanut tämän määritelmän. Niin se johtuu siitä, että kun 1830-luvulla Paasius tuli Helsinkiin ja sitten pelättiin vähän, että Paasius muuttaisi takaisin Saksaan tai Ruotsiin vähintään. Ja sitten Topeliushan keksi tämän, että Paasius on suomalaisen musiikin isä. Ja sillä tavalla hänet niin kuin juurrutettiin Suomeen. No 1830-luvulla Krusellhan eli jo vanhuudenpäiviään Tukholmassa aivan rauhassa. Ei häntä niin kuin tarvinnut mitenkään kiinnittää. Että kaikki tiesi, että hän on Suomesta. Ja Topeliuskin aloitti esityksensä Suomen musiikin historiasta nimenomaan Krusellista. Että kyllä Topeliuskin tiesi Krusellin. Topeliushan oli ensimmäisiä musiikin historioitsijoita tavallaan, että kun hän kirjoitti lehtiin musiikista. Mutta tällä tavalla sitten Paasiukseenhan tietenkin kohdistui tällaista kritiikkiä, kun hän oli saksalaissyntyinen samalla tavalla kuin Konrad Greve. Että se oli niin kuin Suomesta katsottuna vähän outoa, että miksi meille tuli tänne Suomeen saksalaissyntyisiä ja Krusell on taas lähtenyt Ruotsiin. Niin siksi niin kuin haluttiin juurruttaa Paasius tällä Suomen musiikin isä-termillä. Mutta Krusell voisi olla vaikka iso isä. Ihan hyvin. No itse asiassa sopisi aivan hyvin tämmöinenkin nimi hänelle, tai nimeke. Jos tässä on ollut onnettaren näpit pelissä osin, kun Krusell on päässyt niin kuin kehittymään muusikkona ja vaikuttamaan monin tavoin yhteiskunnassa, niin kyllä sit näitä varjopuoliakin elämään mahtuu, että tosiaan niin oma terveys ei ollut niitä parhaimpia, että hän oli useaan otteeseen sitten fyysisten sairauksien takia parantolassa, kylpyläparantolassa, mitä ne siihen aikaan oli. Siellä juotiin terveysvesiä ja kylvettiin sellaisissa. Joo, ne hoidot saattoi pahentaa kyllä hänen terveyttä, sen aikaiset hoidot. Joo. Mä pyysin tähän sitten professori Jukka Mörmanilta diagnoosin Krusellista tähän kirjaan, että mä niin kuin tarjosin hänelle Mörmanille siis näitä lähdetietoja Krusellin sairauksista, niin hän teki sitten oman diagnoosinsa, että mikä Krusellia vaivasi. Mutta hän just mainitsee sitten, että sen ajan hoidot saattoi ilman muuta pahentaa hänen vointiaan. Mutta silloin käytettiin verijuotikkaita ja iskettiin suonta ja juotiin tämmöisiä mahdollisesti radioaktiivisia vesiä ja muuta niin oikein urakalla. Joo. No, itsehän sai kuitenkin elää verrattain pitkän elämän, siis sinänsä ihan täyteen ikään asti, jos tuon ajan mittapuulla ajatellaan, mutta ei välttynyt kuitenkaan surulta, mitä tulee omaan jälkikasvuun. Joo, hyvin traagisia tapahtumia, että Krusellhan sai 6 lasta, joista sitten 3 selvisi aikuisikään. Aika tyypillinen tarina kyllä tuohon aikaan. Niin varsin syvästi häntä riipaisi tämän Maria-tyttären kuolema. Sitten tämä tapahtui Linköpingissä hyvin yllättäen. Maria-tytär oli jo 17-vuotias ja juuri mennyt kihloihin tänä kesänä. Yritin selvittää, kuka tämä sulhanen oli, mutta en ole saanut selville. Ja Maria sai siis lavantaudin ja kuoli ihan muutamassa päivässä. Ja Krusell joutui hautaamaan sitten tyttärensä sinne Linköpingin syyskylmään kirkkomaahan ja ihan viikon kuluttua siitä sitten johtamaan oman konsertin vielä Pyhän Laurin kirkossa. Että vaikea kuvitella, miten hän on voinut selvitä siitä. Se yksi selitys voi olla, että työ toimi jollakin lailla terapiamuotona myös tämmöisessä elämänkriisissä. Mutta tämän jälkeen niin Krusell menetti työkykynsä. Hän ei pystynyt palaamaan sitten syksyllä operaorkesteriin ja opera sitten huomasi tämän ja kysyi, että voisiko Krusell sen sijaan sitten säveltää jotakin. Että Pariisissa oli just saanut ensi-iltansa tämmöinen teatterinäytelmä kuin Alibaba ja 40 rosvoa, Pixerecurin näytelmä ja Krusell sitten suostui tähän. Ja alun perin ideana oli saada vaan vähän musiikkia tähän näytelmään, mutta sitten Krusellilla jotenkin
sävelten turvaportit aukeni, että hän rupesi kirjoittaa hillittömästi musiikkia. Alkusoitostakin tuli 6-minuuttinen, aika pitkä Rossini-tyyppinen alkusoitto. Ja sitten siitä tuli oikeastaan opera. Sitten mä näin, siellä voi nähdä arkistoissa, että se on vedetty yli se teatterin nimi ja laitettu siihen, että nyt tämä on niin kuin opera, jossa on musiikkia ja tanssia. Ja tästä tuli sitten opera nimeltä Pikku Orjatar. Nimikin muuttui, sehän oli Alibaba tai on edelleen Alibaba ja 40 rosvoa 1001 yön saduista, mutta Crusellin versiossa tämä Pikku Orjatar sitten nousee pääosaan. Ja muistamme nyt, että juuri aiemmin hänen tyttärensä oli kuollut, niin mä näen sen semmoisen, että Crusell sai näyttämölle henkiin hänen menettämänsä tyttären. Ja tämä Pikku Orjatar on semmoinen nuori nainen, joka pelastaa sen koko kylän ja pääsee naimisiin tästä sitten valinnoksi, mikä on tietysti parasta, mitä nainen voi kuvitella ja Sadin kanssa, ja sitten se on tämmöinen rakkaustarina. Ja tällä tavalla Crusell sitten selviytyi tästä surustaan. Varmaan myös tämä opera löytyy jonain tallenteena netistä, mutta ainakin CD-levynä on saatavana kirjastosta myös. Ja Harri Ahmas on tehnyt valvottavia sovituksia näistä sävelmistä. Että siellä on hienoja marsseja ja muita sävelmiä aarioita. Sitten on tämmöinen pitkä aaria, Mozart-tyyppinen aaria, missä on soprano ja sitten obligato klarinetti. Eli samantyyppinen, 12-minuuttinen tosi pitkä konserttia käyttöön sopiva aaria, niin se Dubén aaria, joka muistuttaa Mozartin partoa. Niin se on erillisenä, löytyy sitten levytettynä varsin monesta lähteestä. No niin, hän tosiaan laajensi tätä säveltäjäilmaisuaan sitten aina oopperaan saakka. Sitten yksi asia, minkä haluaisin vielä nostaa esiin niin kuin Crusellin elämäntyöstä ja niin kuin vaikuttamistavoista, että hän järjesti myöskin hyväntekeväisyyskonsertteja, etenkin ensimmäinen oli tämä Porin palon uhreille. Joo. Crusellista tuli elämänsä aikana todella merkittävä hyväntekijä. Hän kohosi jopa asemaa, jota voitaisiin kutsua filantropiaksi, eli Crusellista tuli merkittävä filantrooppi. Aluksi hän esiintyi hyväntekeväisyyskonserteissa, sitten hän tuli Suomen puolelle vielä käymään Turkuun ja Helsinkiin pitämään nämä varainkeruukonsertit Porin palon uhreille. Porin palo 1801 aivan maan tasalle sille, että ensin oli länsituuli, vai kummin päin se oli, että ensin meni länsipuolikaupunki ja sitten tuuli kääntyi vielä itään ja sitten meni loputkin kaupungista. Ainoastaan muurin sisällä ollut kirkko sitten säilyi ja Crusellin isoisä hän oli porilainen ja siellä saattoi olla muutakin sukua, että hän saattoi tuntea sen ihan oman sukunsa kautta tämän hädän. Ja hän sitten tosiaan Helsingissä Tammeliinin salissa ja Turussa Akatemiatalossa piti konsertit ja keräsi varoja tulipalon uhreille ja kaikki nämä summatkin löytyy sen lehtitiedoista. Ja sitten hän oli huolissaan muusikoiden leskistä ja lapsista, jotka eivät orvoksi, että jos muusikko kuoli. Siellä ei ollut minkäänlaista sosiaaliturvaa Ruotsissa. No tästä tullaankin kirjani alaotsikkoon, että suomalainen säveltäjä, joka sivisti Ruotsia, että Crusell tosiaan edisti sosiaalista oikeudenmukaisuutta ja hyvinvointia ja auttoi köyhiä ja sairaita perustamalla nämä kassat ensinnäkin omille sotilasmuusikoille Linköpingissä ja sitten vielä tämmöisen lomarahaston, eli kun Strömstadin lomakaupunkiin tai kylpyläkaupunkiin pääsi sitten köyhät tällä Crusellin perustamalla pääomalla, köyhät ja sairaat, ottamaan näitä hoitoja. Ja nämä kaikki on siis ollut tosi pitkään voimassa, että siis Linköpingissä on vieläkin tämä rahasto. Strömstadissa se rahasto on nyt sulautettu seurakunnan rahoihin ja he käyttävät sitä niin kuin samantyyppisiin tarkoituksiin. Mutta se ajatus kylpylälomasta on ehkä vähän vanhentunut, että sitten 50-luvulla se vähän liudentui, mutta ajatelkaa, että ihan yli siis 100 vuotta kesti tämä Crusellin filantropia. Tai edelleen se oikeastaan elää siellä. Hän on ollut tämmöinen esikuva tämmöisten köyhien ja sairaiden auttamisessa. Mä luulen, että siinä saattaa olla taustalla ehkä tämmöinen kristillinen maailmankuva ja sitten hänen niin kuin omat kokemuksensa, että hän oli itse köyhistä oloista ja myös oli nähnyt sotaa, että hän oli Kustaan sodassa ihan keskellä. Että tästä ei ole tarkempia tietoja, mutta saattaa olla, että hän on nähnyt vieressään räjähtävän ihmisen tai jonkun tykinkuulan, joka tulee laivaan tai vastaavaa. Ja hän on nähnyt paljon sodassa vammautuneita sotilaita sairaalalaivassa Viaporissa. Hän itse onneksi selvisi ilman ulkoisia fyysisiä vammoja, mutta varmasti 12-vuotiaisen poikaan jätti tämmöiset kokemukset kyllä hyvin syvät jäljet. Ja myös sotilaiden olot Viaporin viimassa on ollut aika ravisuttava kokemus. Epäilemättä. Nyt mä vielä
haluan ehkä vähän kokeilla raaputtaa tätä kaunista kuvaa. On nimittäin, tulee semmoinen olo, että tässä me puhumme suorastaan pyhimyksestä, mutta kyllähän hän ihminen oli. Mutta jo se, että hänellä oli tämä perhe-elämä hyvin tärkeä ja hän ei niin kuin karannut reissuillaan maailman tuuliin tai no, ei ehkä ollut siinä mielessä tämmöinen klassinen naisten mies, vaikka varmaan vientiä olisi ollut. Niin, katsokaa nyt tätä kuvaa. Komea mies, taitava soittaja. Kyllä, kyllä. Joo, mutta silti niin kun, kyllä tämä kirja valaisee myöskin sitä yleistä tosiseikkaa, että se naisen asema tuona aikana oli eri kuin miehen. Että Anna-Sofia Klemming, niin hän oli puolisolleen hyvin rakas, mutta kuitenkin riippumatta siitä, mitä ehkä mielessä saattoi pyöriä, niin ennen kaikkea Anna Klemming hoiti kotia, Crusellin esiintymispukuja ja 6 synnyttämäänsä lasta, apunaan piika Kristin Charlotta Wahlgren. Eli 1 piika oli apuna, 6 lasta ja miehen esiintymispuvut hoidettavana. Joo. Käsipyykkiä siihen aikaan. Joo, en tiedä minkälainen työjako oli sitten, mutta joku sellainen maininta oli, että Anna-Sofia Klemming viihtyi paremmin maaseudun rauhassa ja poissa näistä Tukholman sosiaalisista kuvioista. Joo. Että tämmöinen henkilö, kuin itse enkeli on kuulemma ollut tämä vaimo, tämmöinenkin maininta löytyy. Kyllä. Että hyvä sydäminen ja jaloluonteinen. Joo, mutta haluan ainakin uskoa, että Bernhard oli puolisonsa ansainnut, että jos tämä rakkaus oli niin molemmin puolista, niin kyllä siihen varmaan oli syynsä. Kyllä varmaan. Uskokaamme näin. Tosiaan niin kirja on erittäin hienosti kirjoitettu, siis sitä lukee mieluusti niin kuin hyvää kertomusta. Paljon tulee taustatietoa ja niin kuin sanottu historiaa yleisemminkin tässä kerrattua tai peräti luettua ihan tuoreeltaan, sikäli kun ei ole aikaisemmassa elämässään ollut varsinainen historiafriikki, kuten itse en ole ollut, niin jokaisesta hyvästä elämäkerrasta oppii myös paljon muuta. Ja sen takia lämpimästi suosittelen tutustumaan tähän Crusell-elämäkertaan. Ja jos tuntuu, että ei millään malta odottaa kirjaston loputtoman pitkissä varausjonoissa, niin nyt sitä on mahdollista tänään täältä ostaa Jannelta suoraan. Ehkä nyt, jos herää kysymyksiä vielä yleisöltä, niin olkaa hyvä. Pari vuotta sitten Helsingin musiikkitalossa esitettiin sinne laaja Crusellin teos kuin Den siste Kämpen, viimeinen taisto, joka nyt ei viittaa siihen aiemmin mainittuun agitpropiin, mutta se oli kuitenkin sellainen teos, joka ei niin kuin suurelle yleisölle ollut ainakaan aiemmin tuttu, vaikuttava sävellys. Miten täydellinen meidän kuvamme tai tietämyksemme on niin kuin Crusellin tuotannosta, että tiedetäänkö, että on jotain teoksia, jotka on kadonneet tai tuhoutuneet, tai onko jotain, mitä vielä olisi löydettävissä? On joo. Tämä Den siste Kämpen oli valtavan suuri musiikkielämys mullekin, että mä olin sitä kuuntelemassa ja sitten tehtiin hieno levytys, se saa siis Ondinelta, tosiaan Aapo Häkkisen johtama deklamaatio. Se oli vasta toinen deklamaatio. Crusellin se ensimmäinen deklamaatio on tosiaan kadonnut. Ja Crusell valittiin säveltämään juhlamusiikin Götan kanavan avajaisiin. Se oli Ruotsin suurin rakennushanke. Tämä kertoo myös Crusellin asemasta siinä vaiheessa, tämä oli 1232. Ja se musiikki on kadonnut. Et sen jos joku löytää, niin olisi kyllä aivan sensaatio. Se teksti kyllä on. Ja sitten mä kirjaistin, tässä on kuvattu niin se musiikki, koska mä olen sellaista kirjavaihtoa löytänyt, jossa Crusell kuvailee, mitä siinä musiikissa tapahtuu. Että sen tavallaan voi saada niin soimaan päähänsä. Se on ollut hyvin sellainen pompöösi, kansallistuntoinen
sävellys, jossa ylistetään niin kuin Bernadotte-kuningasta, no siis Karle Juhanaa ja niin poispäin. Mutta se on tosiaan kadonnut. Ja sitten on se käyrätorikonsepti, jota on sitten rekonstruoitu, mutta sitä varsinaisesti siinä ei niin kuin sinänsä kadonnut, että kyllähän sitä esitettiin 1800-luvulla paljon. Ja laulut, siis ne on ehkä kadonnut ihmisen mielestä ja sydämistä. Että mun mielestä siis se syy, että Crusell on ollut varjossa, hän on ansaitsemattomassa varjossa ollut, niin on ehkä johtuu näistä elämäkertatietojen puutteesta, joka toivottavasti nyt tämä kirja aloittaa jonkun sellaisen aallon, että nyt me saataisiin niin Crusell sieltä paikalle, jonka hän kyllä ansaitsee Suomen kulttuurihistoriassa. Ja tässä olisi vastuu kyllä meillä kaikilla, että meidän pitäisi puhua hänestä ja pitäisi järjestää toimintaa Crusellin ympärillä. Ja pitäisi sinne Helsinkiinkin mennä nyt sitten sanomaan, että tämä on nyt sitten tärkeä säveltäjä, että ne ei siellä sitä aina niin kuin huomaa. Anteeksi, tuossa haluaisin tietää, että silloin kun perustimme Crusell-seuraa, perustajan jäsen oli tohtori Fabian Dahlström. Ja sitten meidän toiminnan aikana oli myöskin yksi toinenkin tohtori, joka soittelee Turussa edelleen. Ja täytyy onnitella Crusell-seuraa tai meitä siitä, että meillä on edelleenkin tohtori. Tuossa jäi aika pieneksi se huomautus tuosta operasta. Se on esitetty 2 kertaa Suomessa 1800-luvulla ja toisen kerran, kun me olimme sitä rakentamassa Turkuun, Turun oopperayhdistyksen kanssa. Ja siellä muuten Fabian Dahlström soitti soolona siellä lavalla vanhalla Crusellin, en tiedä oliko Crusellin aikaisella larinettilla. Eli paljon on menty, mutta aika hienosti Crusell-seura nykyäänkin, jotka mä siellä vieläkin mukana olen, mutta pitää huolta, että tuommoinen, en tiedä kuka tekee seuraavan väitöskirjan, tekeekö se oopperasta vai tekeekö se Crusellista, mutta kiitoksia siitä, että tuommoinen kirja on saatu aikaan. No, Fabian Dahlströmin kirja, en tiedä onko se koskaan suomennettu. Ei valitettavasti ole. Ja mulla on kyllä 2 kappaletta kotona ruotsinkielisenä, mutta se oli vahinko, että sitä ei suomennettu. Se on aika vaikea opus lukea sen aikaisella vanhalla ruotsinkielellä. Joo, kiitoksia ja erittäin hyvää menestystä sekä sinulle että koko meidän Crusell-seuraalle. Kiitos kommentista ja hienoa, että Fabian Dahlströmin nimi tuli mainittua, että hän on tosiaan hyvin tärkeä hahmo. Kerro Janne, miten Crusellin musiikki nykyisin, miten se sijoittuu tuolla esimerkiksi klarinetista ja ohjelmistoon? Miten se menee maailmalla tällä hetkellä? No sanoisin, että kyllä se klarinetistien ohjelmistossa on ihan keskeisellä sijalla ja hankala tulla ammattisoittajaksi ilman, että se tulisi koskaan vastaan, mutta Keski-Euroopan ohjelmistoissa hyvä haaste on sitten tämä Carl Maria von Weber, joka valitettavan usein klarinetistit valitsevat hänen konserttonsa, että ihan yhtä hyvin voisi valita myös Crusellin, mutta ehkä Pohjoismaissa hän on varsinkin vahva. Enemmän kannan sitten huolta siitä, että kun meillä on sinfoniaorkesterit Suomessa, niin heidän ohjelmistoissaan Crusell näkyy valitettavan harvoin, mutta se on aika, mä otin yhteyttä siis eri orkestereihin nyt, niin kukaan ei olisi huomannut, että tämä Crusell-juhla, että he soittaa Mahleria ja Shostakovicia ja muuta. Siis että meidän mun mielestä niin suomalaisten orkesterien pitäisi pitää yllä meidän oman kulttuurihistorian, omaa perintöä vahvemmin. Et myös Erkki Melartinin 150-vuotisjuhla meni ohi siinä päivänä, kun olisi ollut tosi monta konserttia sinfoniaorkestereilla. Et tässä olisi työtä tehtävänä kyllä. Kiitos. No, tähän väliin täytyy vielä listaan lisätä yksi meidän kotiseutusäveltäjä, eli täällä nuoruutensa elänyt Aulis Sallinen, joka täyttää tänä vuonna 90 tai täytti jo keväällä. Ja vielä tässä on
puolitoista kuukautta suurin piirtein aikaa korjata se, että meillä kirjastossa ei ole erityisesti huomioitu hänen elämäntyötään, mutta onneksi tämä Krusell-homma nyt saatiin järjestettyä kunnolla. Ja palataan toivon mukaan Salliseen vielä jossain muodossa tämän vuoden puolella, mutta nyt mä haluan henkilökohtaisesti ja kirjaston puolesta ennen kaikkea onnitella sua, Janne, tästä saavutuksesta ja siitä, että sä oot saanut tämän parikymmentä vuotta kestäneen taipaleen nyt päätökseen, tai siis tähän pisteeseen. Ja toivotan onnea ja menestystä ja kaikkea hyvää. No niin, tämä virallinen osuus päättyy nyt tähän, mutta vielä on hetki aikaa sitten tavata tässä Henkko ja tulla ostamaan kirjaa, jos näin haluatte. Niin voidaan vaikka 30 laittaa hinnaksi ja mulle voi antaa käteistä tai sitten mobile pay, miten sanotaan. Ja sitten mä voin antaa siis kirjoittaa omistuskirjoituksen, kenelle vaan toivotte. Ja tosiaan ne, jotka on ennakkotilannut kirjan, niin se lähtee tiistaina sit postissa, ensi viikon tiistaina teille. Kesällähän niitä saattoi ennakkotilata. Mutta kiitos kaikille, että olitte tulleet paikalle. Oli tosi ilo puhua ihmisille, jotka on niin kiinnostuneita ja innostuneita tästä. Ja toivottavasti tämä innostunut leviää sitten, että meillä ei ole, Suomen kulttuurihistoria ei ole, jos me emme toimi sen mukaan ja me emme puhu siitä ja me emme tulkitse sitä ja pidä sitä elävänä. Tämä on just sitä, että pidetään tämä elävänä. Tiedetään se, mistä me ollaan tullut ja mitä tämä on. Kiitoksia oikein paljon.